Moi! Olen Ilari Karinen Elisalta. Laadukas ja kokonaisvaltainen kyberturvallisuus muodostuu ihmisistä, toimintatavoista ja teknisistä ratkaisuista. Me Elisalla autamme organisaatioita suojautumaan ja varautumaan liiketoimintaa vaarantaviin uhkiin suunnittelemalla ja rakentamalla asiakkaan tarpeisiin soveltuvat kyberturvallisuusratkaisut. Meidän palvelut kattaa niin riskien tunnistamiseen tähtävät kartoitukset, ennaltaehkäisevää tietoturvaa toteuttavat jatkuvat palvelut verkko-, IT- ja pilviympäristöihin sekä havainnointiin, reagointiin ja korjaavien toimenpiteiden toteuttamiseen tähtäävään 24/7 kyberturvakeskus SOC-palveluun. Kyberturvakeskuspalvelumme keskeisiä hyötyjä ovat kustannustehokkuus, vaiheistettu ja nopea käyttöönotto sekä kyberpoikkeamatilanteiden koordinointi ja johtaminen siten, että uhat ja riskit tunnistetaan ja poistetaan mahdollisimman nopeasti. Jutellaan lisää.